Kehditään nyt yli neljäs tai jotain sinne päin. Me arvottiin nyt pakka näistä neljästä vaihtoehtoista. Yeah. Et neljä saatiin tehtyä paketteja ja sit mä en edes tiedä mikä toi pakka nyt on. No, pistetään tästä palkinnon. No niin, ja mä en saanut yhtään basic Pokemonia. Niin, what the fuck? Voinko sitäkin katsoa säännöstä, että paljon muut korttia mä saan nostaa sen rerollaan? Vois katsoa, kyllä paljonhan se on. Mä en sekoittele, että miten tässä nyt sattuu tuolla, että ei niinku basic Pokemonia? Mä sain basicin Pokemonin kyllä. Pistää ton tänne itselleni. Ihan rantani. Eli kaksi korttia sä saisit nostaa. Okei. Ja periaatteessa mun ei olisi tarvinnut sekoittaa näitä palkintoja, vaan mä olisin voinut sekoittaa nämä seitsemän korttia. Vaan. No ihan sama. Ja sitten heitetään, että kuka... No mä oon ajattelin, että noppalakin heittää, että kuka saa aloittaa. Tää onko tässä autenttisempi? Niin, niin just. Mut tuliko? No tulihan mä sitä basic. Ei. Ja niin toi on nyt hauska, mä en tiedä mikä pakka siellä on vastassa. Ei tää vaan. Väärinpäin mene. Jee. Tails. Sonic ja Tails. Niin. Knuckles oli yksi. Jotain sitten. Oikein päin. Oho. No niin, sä aloitat. Käännetään vaan. Mut mä en oo sille viikki kylläkään. Niin, no sit sille on mitään tällä. Okei, eli nostan kortin. Näitä saman tien tän paskattaa penkille sit. No niin, eli mä teen ton, eli se tekee 10 damakea vähemmän seuraavan vuoden. Eli toi ei iske mitään. Seuraavan vuoron. Okei, okay, eli nyt mun vuoro. Yeah. Iglybuff pistetään sinne ja Nidoran pistetään sinne. Mikäs tää muuten Watergun onkaan? Se on se 10 plus 10 jokaisesta energiakortista. Eli seuraavan vuoron mä voin tehdä mitään sillä periaatteessa. Teit niin kuin mä teen tuo. Mä pistän silti energiaa sille. Kusi energiaa. Kusi on suuremmaksi osassa vettä. Okei, mä teen taas ton Growlin, koska oikeesti mä en voi muuta tehdä. Mitä tää sanoo tosta? Mm.
Eli nyt jos laitat sille energiakortin lisää, niin sit se tekee 20. Mm. Sit sä voit iskeä 10 seuraavalla vuorolla. Ei voi jumalauta, olihan mun sähkö, no niin. No ei mitään. Tein vaan tyhmästi viime vuorolla. Se on nyt sun vuoro. Kunnon niinku... Fuck. Kunnon okay, evotus. Niin sitten... Mä pistän tätä ja sit mä tota hyökkään siihen, eli paljon se nyt tekee. Okay. Kunnon evotus meitä, no ihan sama. Eli mä laitan sinne nyt sähköenergiaa, sit mä teen ton... Sit mä heitän kolikkoon, meneekö se paralle? Missä se kolikko? The fuck man? What the fuck? What the fuck? Oh, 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 oh. Mitä tää tää tekee? Niin tein. Lentikö se kolikko lattia? Tässähän se on, vittu kun sitä erot, no niin. Mm. Eli jos se menee oikein päin, niin se on paralyysis. Ja se herää sitten paralyysit seuraavan vuoron jälkeen. Eli ensi vuorolla se ei voi tehdä mitään. Paitsi sä voit kyllä retreattaa sen, silloin se paralyysi lähtee pois. Tai sitten sä voit kehittää sen. Ai niin, sitten siihen tulee 20 damagea. Tälle energiaa. Ja käytät professor Oakin. Okay. Se, että... Joo, oliko se vuoro muuta siinä? Ei vielä, sä voit... Pistätkö niin, me energiaa jo? Niin joo, kyllä sä laitoit. Ja toi ei voi iskeä, koska se on paralyysis, eli sit se oli siihen. Niin okei, okay. Niin, se herästää siihen paralyysis. Mä laitan sitten tänne Charmanderille toisen energian. Sitten mä isken taas 20, sitten se kuoleekin siihen. Mm-hmm. Nostaa yhden täältä. Joo. Miks tätä paskaa se? Pistä ton tonne. Ja sit... Ai niin tää Trololo. Mm-hmm. Pokemon. Sitten pistä sille energiaa, sit me käytän tota 30 paskaa. Okei, okay. Heille pistä kolikkoa. Nyt ei hanskoja taas. Ei sit tule paskaa. Ei ollut kunnon. No niin, 30. Yeah. 30 kriisiä perseessä. Yeah. No sit sillä on... What the fuck, paljon? 40 damagea, niin joo, näin. Ja nyt sillä on 20 HP. Mä en paska kuoleepa. Mitäs mä nyt tekisin siinä? Nyt mä laitan tänne valmiiksi tällaista, mä saankin parempaa sitten. Okei, sit mä teen tuon 20, kun katsotaan meneekö se paralyysi. Ei. Ja sit mä kuolen, ai niin, mä en pakon kuole, jos et sä osa tuolla iskulla. Mm.
sen viesti voi. Paljon kello mulla on? 0,27. Pisti energiaa tuolla. Yeah. Ja sit me käytän tuota 30 kriisiä. Yes. Ei toi paska tuo. Mä otan tällaisen kortin, mitä mä en ole aikaisemmin koskaan ottanut. Sit mä isken tän tuohon kehiin. Itse asiassa en mä tällä laita, kun niinku laitanpa. Eli sit mä teen to... Mä teen tän emberin, mä otan täältä yhden kortin pois, ja sit toi kuoli, kun se tekee kolot siihen. Okei, onks se nyt siinä se sun vuoro? On. Mistä ton paskan tonne? Se jiglupufli imeytyy sinne nyt. Tuolle tulee energiaa. Joo, paitsi mä käytän tänne kanan. Okay. Ja sit sinne pistetään tää ja sitten... Mä otan pois tulta sieltä. Okay. Sitten mä käytän tuota lullapyä, kun en mä oikein okay. Muutakaan voi käyttää. No sit sen, no, me heittää vuoron jälkeen kolikkoon. Eli se nukkuu, okei. Okay. Ehkä tossa heitos voisi tehdä niinku samoin, että mä heitän sitä, kun se on mun vuoro. Niin. Eli nyt mä saan heittää, että herääkseks niin... No mut se heräs, koska... Ei kun aini, se nukkuu joo. No niin. Eli heitä nyt herääkse, mä laitan sille. Itse asiassa ootappa. Koska, no kun se kerää se nukkuu, niin... Mä heitän sinne tuon... Mä kehitän sen tohon, joten silloin se herää. Okei. Okay. Jep. Totta kai mä kehitän, kyllä mä voin kuitenkaan... Ois voinut nukkua, ettei mitään isku. Eli nyt se on sun vuoro. Okei. Mitäs paskaa täällä? Kaksi energiaa. Tää on aika pahis paska kyllä. Pistä silleen energia. Ja sit mä kehitän sen. Tuplakolonnes. Yeah. Eli nyt sillä on niinku... Yeah. Nyt se pystyy tehdä... Ainakin ton toksikkiä se ei pysty tehdä. Ei. Mä pitäisi katsoa, mitä se trash oikein tekee. Mm. Okei, okay, eli siinä pitää heittää, että jos saa, se voi saa 10 lisää damakea, tai sitten tekee itselleen damakea. No teet sä sit muuta, kun laitat sitä nukkumaan vai? Vaihdat sen Pokemonia vai? Mä tota niinku... Mä vaihdan Pokemonia ja sit mä hyökkään sillä. Okei, niin? Okay, sillä sä voit tehdä. Eli sit sä teet sen minkä trash. Joo. Mitä sen sanotaan? Okei, no niin. Heitä sit sitä kolikkoa. Se tekee joko 40... Tai sit se tekee 30. Okei, okay, eli nyt pitää saada heads tai muuta
Teens. Okei. Okay. Fuck. Mä tein itselleen damage. Itelle 10. Ja meikälle. Mitäs tää paska nyt on? Otiks mä tästä yhden kortin? Et varmaan. Siis kaks, eikö sä oot tappanut mult yhden Pokemonin, eli... Ja silloin sä oot ottanut yhden, no, niin se on ihan ok. Siinä 3 korttia täällä. Ja. Niin nyt tänne tulee 30 damage. Sitten se meikä voi. Eli... Okei, täällä on nyt 30. Okei, eli mä laitan sinne tälle yhden tällaisen. Kunnon mietintää nyt tässä mitään. Tekin se oikeasti. Mä laitan nyt sille, mä käytän tota, tän Super Energy Removalin. Sitten mä laitan tälle tän kortin ja otan pois. Sitten mä otan tuolta 2 ruohoenergiaa pois. Tai itse asiassa mä otan sieltä pois tän plus 1 ruohoenergiaa. Eli se tuplaa. Aika taktista paskaa. No niin, se jää ruohoenergiaa pois. Eikö sielläkin väärää ja meni sieltä? Tänkin voisi laittaa tietty väärinpäin. Okei, no sit mä en pysty iskeä, koska... Eli sit se on sun vuoro. Mitäs paskaa tää muuta onkaan? Että yksi energia on jäljellä. Sä et voi tehdä sen. Mistä tälle? Tälle energiaa. Ja sit mä varmaan muuta voi oikein tehdä. No, se on meikä pois. Okei, mä käytän sitten energiaa. Mä voin vaihtaa yhden tällaisen kortin kahteen energiaa. Kaksi tilienergiaa sieltä. No sit mä laitan tälle yhden tulee ja otan pois. Mä isken tuohon 50. Niin, nyt sillä on 60 avakea yhteensä. Sitten sillä on sun. No en mä voi mitään mut tehdä. Meidän tälle. Tuo on muuten se sun tekemä pakka. Tää on ehkä se mun tekemä niin pakka. Niin onkin. Tuo on se sun eka pakka. Niin. Mä heitän tälle 3. Eli sit mä teen siihen ton 30. Eli sit se kuolee. Koska silloin on 60 maalaisia. Pahis, kun siellä on vesipokemoni. Heitis siit joku tuota. Jos tässä oli 2 reittereet koosta. Mikäs tää muuta on kattaa yks? Piece of shit. Mä tein vähän virheen tossa äsken, mutta se johtuu siitä, että mä en edes tunne näitä kortteja. Oho, ja... Minkälainen virhe? Sellaisen, että mun olisi pitänyt pistää tää vesienergia täällä, että sillä on tommonen, että se saa koko ajan lisää sitä poweria siihen. Niin, no sä ois tehnyt 20 silloin. No nyt jos sä iskit 10, niin se tekee 20 kamaa tähän, mutta täällä on. Eiku niin. Mä mietin, että minkä mä tuun tän. Tuunko mä tän vai tuunko mä ton. En mä vielä päättänyt mitään. Niin. No siis ihan sä, no
Mä tunken ton tonne, kun mä pistän sen. Eikö pistinkö mä tälle jo täällä vuoroja tai? Laitoit sä tälle energiaa? Mä en muista, pistinkö mä sille vai mille. Toi ihan sama. No pistän niin. Sen sinne, niin... Kyllä sä voit tietty vaihtaa sen energian tohon, jos sä haluut, jos sä laitoit sen sille magikarpille. Niin, no tehdään sit sellainen. Sä voit iskeä sillä, jos sä isket sille, niin se tekee 40 damaa. Koska nyt se tekisi niinku 20, nyt se tekee 40. Niin. Eli sitä on ottanut 70 damakea. Niitä on 10 huomioon. Se on meikä vuotta. Tuon tuohon penkille ja tuonkin näitä penkille. Sitten. Pistän tälle energiaan. Sitten mä isken täällä 50, se kuolee, mä otan energiaa täällä pois. Pistä tälle paskaperäiselle energiaa ja sitten mä pistän ton plus poweria ja sit mä... Tää kuolee kyllä ilman plus poweria. Täällä on 10 HP. Ai niin, no. Joo, ei no sitä kannata käyttää. Niin. Sitten mä tapat täällä. Ja sit mä otan yhden kortin tästä. Mä laitan sit sinne eteen. Täällä. Joo, sit mä laitan samaan niinku tälle yhden energian tässä. Sit mä isken siihen 20. Mä muuten 20. Pistän mäkikarpille. Tän tänne ja sitten pistä sille tätä shittiä ja sit mä paljon silloin helppiin. 60. Pistää plus poweri siihen ja sitten iskeen. 30. Okei. Okay. Mä heitän nyt tällä. No niin, joka tapauksessa mä kehitän nyt tämän paskan tästä. Sitten mä laitan sitä vielä energiaa. Jollekin tietenkin kannattaa sitä. Mä pistän nyt tälle niin riskillä valmiiksi. Okei, niin tää on tyyli 4 tai jotain sinne päin. Me arvottiin nyt pakka näistä 4 vaihtoehtoista. Yeah. Et 4 saatiin tehtyä paketteja ja sit mä en edes tiedä mikä toi pakka nyt on. No, pistetään tästä palkinnon. Sit. No niin, ja mä en saanut yhtään basic Pokemonia. Niin what the fuck? Voinko sitäkin katsoa säännöstä, että paljon muut korttia mä saan nostaa sen rerollaan? Voisi katsoa, kyllä paljonhan se olisi. Mä oon ihan sekoittanut. Miten jos nyt sattuu tuolla, että ei niinku basic Pokemonia? Mä sain basic Pokemonin kyllä. Pistää ton tänne itselleni. Ihan rantani. Ja kuten vielä kerran.
Eli kaksi korttia sä saisit nostaa. Okei. Ja periaatteessa mun ei olisi tarvinnut sekoittaa näitä palkintoja, vaan mä olisin voinut sekoittaa se, nämä 7 korttia, vaan no ihan sama. Ja sitten heitetään, että kuka... No mä oon ajattelin, että nopallakin heittää, että kuka saa aloittaa. Tää onko tässä autenttisempi? Niin, niin just. Mut tuliks... No tulihan mä sitä basic. Ei. Niin, toi on nyt hauska. Mä en tiedä, mikä pakka siellä on vastassa. Hmm. Niin, tää vaan. Väärinpäin mene. Niin. Tails. Sonic ja Tails. Niin. Knuckles oli yksi. Jotain shittia. Niin. Oikein päin. Oho, jää. No niin, sä aloitat. Käännetään vaan. Mut mä en oo sille viikki kylläkään. Niin, no sit sitä pitää mennä. Okei, eli nostan kortin. Näitä saman tien tän paskattaa penkille sit. No niin, eli mä teen ton, eli se tekee 10 damakea vähemmän seuraavan vuoden. Eli toi ei iske mitään. Seuraavan vuoron. Okei, okay, eli nyt mun vuoro. Yeah. Iglybuff pistetään sinne ja Nidoran pistetään sinne. Mikäs tää muuten Watergun onkaan? Se on se 10 plus 10 jokaisesta energiakortista. Eli seuraavan vuoron mä voin tehdä mitään sillä periaatteessa. Teit niin kuin mä teen tuo. Mä pistän silti energiaa sille. Kusi energiaa. Kusi on suuremmaksi osassa vettä. Okei, mä teen taas ton growlin, koska oikeesti mä en voi muuta tehdä. Mitä tää sanoo tosta? Eli nyt jos sä laitat sille energiakortin lisää, niin sit se tekee 20. Mm. Sitten sä voit iskeä 10 seuraavalla vuorolla. Ei voi jumalauta, olihan mun sähkö, no niin. No ei mitään. Tein vaan tyhmästi viime vuorolla. Se on nyt sun vuoro. Kunnon niinku... Fuck. Kunnon okay, evotus. Niin sitten... Mä pistän tätä ja sit mä